Terve maalle. Terve veelle. Terve tervehtiälle. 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 Millainen niinku... Siis semmonen ristiriita siinä, että mä tiedän, että niin ei pitäisi tehdä ja silti mä teen, niin myös tää niinku punkit, että miksi jotkut eläimet on niin söpöjä, että ne saa olla, miksi koirat saa olla, miksi kissat saa olla, miksi me ei syödä koiria, miksi me ei syödä kissoja, miksi mä silti voin syödä lehmän. Joskus mä mietin, että jos kaikki eläimet, joita mä oon elämäni aikana syönyt, tai siis jotka mä oon syönyt, jos ne kasattaisi tuohon mun eteen semmoiseksi pinoksi, niin miltä se tuntuisi? Se tuntuisi ihan hirveältä. En mä voi katsoa edes mitään luontoelokuvia, koska niistä tapahtuu niinku liian hirveitä asioita. Mä en kestä sitä, kun se tehdään niinku dramaturgisesti niin, että se on semmoinen mahdollisimman jännittävä. Ja sitten vaikka siinä ei tapahtuisi mitään hirveätä, niin tulee vaan semmoinen olo, että nyt ne ei vaan näyttäneet sitä hirveätä, mikä siinä tapahtuu. Korjuun kannalta on toivottavaa, että puusto on samantyyppistä ja ikäistä. Metsässä ei tule olla minkäänlaista aluskasvillisuutta. Ei puuntaimia, ei heinää, eikä pensaikkoa. Hyvin hoidetussa metsässä on huonot ja ylimääräiset puut poistettu, jotta hyville puille jää kasvutilaa. Tällaisessa metsässä ei ole tilaa yli-ikäisille, parhaan kasvunsa lopettaneille puille, sairaille puille, eikä vaurioituneille, runsaskoksaisille tai epämuodostuneille puille. Anteeksi. Anna anteeksi. Anteeksi. Anna anteeksi. Anteeksi. Oi anteeksi. Oi anteeksi hirveesti. Anteeksi kauheesti. Anteeksi, anna mulle anteeksi. Oi, anteeksi. Scusi, mi scusi. Anteeksi. Anteeksi.
Mä haluan, että sä oot vaan mun. Ja sitten sä rakastat mua, kun mä autan sua. Autathan, tai siis, niin, auta säkin mua. Sä autat mua, sä anna mulle voimaa. Mä pyydän. Hävettääkö sua, että ihmiset näkee sut mun kanssa? Hävettääkö sua? Katsotko sä noita, joilla on uimapuvut päällä? Nyt ne tulee tänne päin. Mitä sä ajattelit niistä? Onko sun mielestä ihmisen keho kaunis vai ruma? Onko sä ihastunut johonkin täällä johonkin koivuun tai mäntyyn? Nyt ne tulee. Tuleeko ne tänne? Mä aion olla tässä ihan näin. Musta valuu hikeä. Musta valuu sylkeä. Musta valuu kyyneliä. Musta valuu maitoa. Musta valuu mahlaa. Musta valuu siemennestettä. Musta valuu pissa. Musta valuu valkovuotoa. Musta valuu verta. Musta valuu pihkaa. Mä tarviin vettä. Lapsena surin eläinten kohtaloita, paljon ihmisten kohtaloita enemmän. Halusin olla kuin Väinämöinen, jota luonto kerääntyi kuuntelemaan. Ei minua ole tehty olemaan muiden tavoitettavissa koko ajan. Ei lukemaan lukemattomia viestejä lukemattomista laitteista. Minä luen sujuvasti pilviä. Ymmärrän, kun linnulla on hätä. Minä olen avohakkuuaukea. Väkisin auki revitty. Paljas.
Ahoi. Hiljaa puu nuhteli minua siitä, etten ollut vieläkään oppinut, ettei rajoja ole. Kiitin puuta ja lähdin sen luota. Kuunnellen maan ääniä. Aloin kuulla kaikenlaista rapinaa, pikinää ja piipitystä. Ylläni taivaan musta äärettömyys ja allani maan nukkuva tuli. Tähän halusin laittaa pesäni.